Moikka! Mukavaa tiistai-huomenta hei ja tervetuloa suoraan lähetykseen. Ihan kohta aloitetaan kuminauhatreeniä yhdessä. Toivottavasti siellä on heräilty ja pääset mukaan jumppailemaan. Pitkä kuminauha, sitä tarvitaan tänään. Tämän näköinen, mutta jossain liikkeessä käytetään myös minikumpparia, jos sulta löytyy sellainen, ei ole pakollinen. Ja nämä meidän ihanan vetreyttävät ja virkistävät ja vahvistavat kuminauhatreenithän meille mahdollistaa Leipomo Roostedin siemenrapeat siemennäkkileivät, joita olet toivottavasti jo päässyt maistelemaan. Näistähän löytyy ihanasti erilaisia makuja ihan jokaiselle. Mulla on täällä tänään oikea proteiinipommi, nimittäin tää proteiini, seesami ja pellava. Tässä on 4 laatua erilaisia siemeniä ja niitä siemeniä tosiaan tässä näkkärissä 85%. Eli tästä löytyy todella rutkasti proteiinia, kuitua tietysti ja rouskuteltavaa, hyviä rasvahappoja ja muutenkin todella maukkaita makuja näissä. Mä tykkään, että näihin ei kauheasti tarvi niitä päällisiä laittaa, koska ne on itsessään niin hyvän makuisia ja roustkuvia. Mutta mä testailin nyt tähän proteiini seesami pellava näkkäriin laittaa. Oli avokaadot, syöntikypsät avokaadot hyvässä tarjouksessa tuossa lähikaupassa. Niitä levittelin tähän päälle ja ai että tuli hyvä semmonen välipala. Ja näähän toimii oikeastaan milloin vaan, aamupalalla, välipalalla tai iltapalalla, vaikka teen kanssa. Muista hei maistella näitä Leipomo Roostedin siemenrapeat siemennäkkileipiä. Saatat yllättyä, sieltä löytyykin varmasti sulle se oma lemppari. Hei, nythän te olette siellä jo ihan valmiina. Loistavaa. Me päästään aloittelemaan tämän päivän kuminauhatreeniä. Ja ota hei sieltä jo kumppari mukaan, varmaan sulla se jo siellä onkin hollilla. Vielä kerran hei, tervetuloa kuminauhatreeniin. Mun nimi on Saivosalmen Anna ja tää on kumpparitreeni 30 minuuttia, jonka meille mahdollistaa Leipomo Roosted. Kiitos Leipomo Roosted, että me saadaan täällä aamulla virkistyä ja vahvistua. Hei, sitten aloitellaan. Lantionlevyinen haara-asento. Pikkasen sieltä polvia pehmeiksi, ettei ole polvet lukossa. Sitten lähde hakemaan vähän pituutta rankaan. Aktivoi kore. 5 senttiä tuli ainakin mittaa lisää, kun haettiin vähän ryhtiä. Hyvä. Ja sieltä pyöräyttelet hartiat muutaman kerran taakse. Ja nyt hei, muutama syvä hengitys myös sinne mukaan. Ja vielä. Oikein hyvä. Nyt meillä on hyvä perusasento, ota sieltä leveä ote kumpparista. Lähdetään tässä hyvässä perusasennossa hakemaan muljautuksia sieltä pään yli. Saat pitää vielä tosiaan asennon leveänä, eli ei haittaa, vaikka tai yläkropassa ei nyt ihan hirveätä venytystä vielä tuliskaan. Eli pikkasen hei lämmitellään, vetreytetään tässä aluksi. Jopa voit koukistaa käsiä, jos haluat, mutta pidä hei se hyvä perusasento siellä joka tapauksessa. Hyvä. Vielä muutama. Näin. Rentouta hartiat. Hyvä. Ja jätä sinne eteen. Pienet ravistelut. Pidä hyvä perusasento ja lähdetään tekemään tuulimyllyt. Eli toinen käsi vie ja toinen tuo. Nyt ehkä tuntuu jo pientä semmoista, varsinkin jos on jumia kyljissä, hartioissa, selässä, rinnassa. Mutta älä silti lähde pidättää hengitystä, vaan säätele sitä vastusta, että sulla on vielä leveä ote. Ja voit ottaa sinne myös vähän sivutaivutuksia mukaan. Ai että. Ja vielä kerta. Hyvä. Yes. Ja sitten hei, toista puolta. Eli vasen vie ja oikea tuo. Siellä hei, veri lähtee yläkropassa kiertelemään aika kivasti.
Eiks vaan? Vielä muutamat. Jos otit äsken kylkitaivutuksia mukaan, niin tee se nytkin. Hyvä. Ja sieltä jääpä keskelle. Pienet ravistukset. Huhhuh. Mä rupesin näkemään tähtiä. Sen verran lähti veri päässä kiertämään. Hyvä. Hei, tuo kuminauha sinne selän takaa. Sinne lapaluiden kohdalle. Kuminauhan päät tuolta kainaloista ja kerikumpparit sinne nyrkkeihin. Kädet on koukussa. Lähdetään työntää sieltä eteen ja sieltä avaus. Eli samalla kun työnnät, pyöristä koko selkä tuo häntäkoipien väliin. Ja sitten kunnon avaus. Työnnä. Hyvä. Ihan sieltä koko selän alueelta tunnet, miten noin ikamat siellä jumppaa. Laitetaan siellä vähän aineenvaihduntaa liikkeelle selän puolella. Kerta vielä. Hyvä. Ja sieltä pidä ote käsissä tuo oikea kanta-alustaan. Lähde työntää eteen ja peppua taakse. Siellä oikean takareisi venyy. Hyvä. Ja vaihda toinen puoli. Vasen kanta, peppua taakse ja työnnä pitkälle eteen. Ja pari vielä. Yes. Oikein hyvä. Ja sieltä ravistele käsiä. Ja jatketaanpa lämmittelyjä. Huhhuh. Sieltä hei. Kumpikin käsi kumppariin, tuo kädet polvelle. Lukitse vasemmalla kädellä kuminauha sinne polven yläpuolelle. Kuitenkin hyvä ryhti, ettei ole siellä lysyssä. Kore piukka, eiks vaan? Oikealla kädellä kiinni kuminauhasta. Ranne suora, käsi suora. Lähet avaamaan kohti kattoa. Ja hitaasti takaisin. Ja nyt hei, sääntö numero 1 astui juuri voimaan. Kuminauha pysyy koko ajan kireänä. Sen verran vastusta, että kun teet sen puolikaaren sinne ylös, kumppari pysyy koko matkan. Ei löysty edes täällä alhaalla. Heti kun löystyy, niin lähdet hakee uutta. Ja käsi suora, ranne suora. Kore tiukka. Hyvä. Ja sit vaihdetaan toinen puoli. Ja sieltä. Kierrä. Ja hidas. Kuminauhatreeni idea on tosiaan siinä, että koko ajan pidetään se vastus siellä. Kumpaankin suuntaan mennessä. Yes. Kerta vielä. Kierrä sinne mukana. Hyvä. Ja palaa keskelle. Loistavaa. Tuu hei sinne maton etuosalle. Kumpikin käsi kuminauhassa kiinni. Astu sieltä oikea jalka taakse. Tuo lantio eteen, saadaan lonkan koukista ja sieltä koko kropan etuosa venymään. Sieltä tuo kumppari eteen, suorille käsille. Pidä vasen käsi edessä ja oikealla kädellä lähdet kiertää taakse. Ja tehdään täällä 4 hidasta avausta. Hyvä. Hartiat alhaalla. Vahvat jalat. Yes. Ja sieltä vaihda toinen puoli. Vasen taakse. Lantio alle. Kädet eteen. Hyvä. Ja nyt oikein jää eteen. Ranne suora, käsi suora. Ja lähdet kiertää sinne taakse. Taas 4. Hidastelevaa avausta. Vahva asento pysyy. Hyvä. Hartiat pois korvista, hengitä. Ja sieltä astu sinne eteen. Loistavaa. Rupeeks hei ole pikkuhiljaa lämmin? Joo, tehdään muutamat kyykkäilyt vielä. Kapealla otteella. Sieltä tuo kumppari pään yläpuolelle. Leveä kyykkyasento, polvet varpaat ulospäin. Tuu alas ja vedä sinne niskan taakse. Ja ylös.
Nyt täytyy olla kunnon vastukset. Saat sieltä tukea kuminauhasta. Rinta aukee. Hyvä. Ja vielä kerta. Hyvä. Ja sieltä alas. Sitten hei, pitäisi olla sopivan lämpöinen. Lähdetään meidän tämän päivän liikepareihin. Tässä ehtii vaikka hörpätä vähän vettä, jos haluat. Tänään on tulossa ihania selkäliikkeitä koko selän alueelle. Tulee yläselkää, tulee toki olkapäitäkin ja myös sitten keskivartaloa. Ja aika semmonen mukava setti hei tulossa. Hyviä klassikkoliikkeitä mukana ja sitten ohjelmistoon tulleita uusia liikkeitä, joita te olette äänestäneet jatkoon. Hei, me lähdetään tempailemaan aluksi. Eli sul saa olla nyt siellä suht leveä ote. Asento, polvet varpaat ulospäin. Jotta sä pääset sieltä, tule alas, niin samalla kumppari nousee sinne pään yläpuolelle. Eli tempaus ja kyykky. Tämän kaverina tehdään askelkyykkyjä, jossa meillä on kuminauha sitten tuolla jalan alla, johon me yhdistetään sitten vipunostoja sieltä sivulle ja eteen. Valmistaudu näihin. Hyvä. Laita hei kellon käyntiin, lähdetään tempailemaan. Ei muuta kuin hyvää reeniä meille. Leveä asento, polvet varpaat ulospäin ja sit lähetään. Ja nyt hei, ota tarpeeksi kapea asento. Pääset ikään kuin putoamaan sinne kuminauhan alle. Tempaus ylös. Hyvä. Just näin. Ja samalla kun tempaat, niin putoat sinne alas. Jos sulla on liian kapea asento, täältä on vaikea tulla kuminauhan alle. Täällä pääset kunnolla alas. Hyvä. Vielä muutamat tempaukset. Ja kumppari tulee sinne pään taakse. Vielä vaan. Anna mennä. 2. Hyvä. Pieni tauko. Ja nyt saisit kaventaa sieltä otetta. Joo. Ja tässä tulee tarkoitus, että tulisi vähän lämmin samalla, kun tehdään. Kun siellä on myös jalkojen isot lihakset mukana. Okei, toinen kerta. Ja mennään. Liikepareissa edetään. Hei. 2 kertaa aina. Kumpaakin liikettä. Ehdit saada hyvän tuntuman. Hyvä. Puolivälissä ollaan jo. Ja nyt toivottavasti sulla on kunnon vastus, kapea. Joudut oikein avaamaan sinne. Ylös ja taakse. Sen tempauskyykyn. 10 jäljellä. Kore tiukka. Erinomainen liikkuvuusharjoite samalla. Ja 5. Viimeiset. Yes. Hyvä. Sieltä hei tauon aikana. Astu vasen jalka kuminauhan päälle. Voit ottaa vaikka sieltä vasaraotteen, eli ihan nyrkkeihin tuo kuminauha. Eli me astutaan taakse. Täältä nostetaan kädet suorana sivulle. Astutaan eteen. Nostetaan kädet suorana eteen. Hyvä, anna mennä. Taakse. Sinne sivulle hartioiden korkeuteen. Eteen. Ja taas hartioiden korkeuteen. Taakse. Ylös. Eteen. Eteen. Hyvä. Anna mennä. Kunnon vastus. Sivu. Kädet suorat. Ainoastaan kyynärpää pikkasen pehmeän. Olkapää hommissa nyt. Viimeisiä tälle. Hyvä. Nyt ainoastaan jalka vaihtuu. Kädet jatkaa vielä toisen sarjan. Otappa hei pikkasen vastusta, eikö? Kuminauha kireänä jo. Pyöräytä hartiat taakse. Nyt ei enää hei löysiä kuminauhoja kattella. Vasen astuu taakse. Avaa sinne sivulle hallitusti. Astu eteen. Nosta eteen. Ja nyt tärkeä pitää hei ne hartiat pois sieltä korvista. Ei olla täällä. Yes.
Ja eteen. Kuminauha kireenä. Joo. Annas mennä. Koko ajan kumppari kireenä, hei. Pidä siellä jännitys. 10 jäljellä. Ai. Hyvin tulee. Ja viimeiset. Loistavaa. No niin, nyt pitäisi olla ainakin viimeistään lämmin. Eiköhän ole. Hörpätään vettä. Lähdetään meidän toiseen liikepariin. Siellä on tulossa supersetti selälle. Joo. Eli perussoutuja ja sitten jousipyssyjä toisena liikkeenä. Eli vetävää liikettä, jota monesti sieltä meidän reeneistä ja arjesta puuttuu. Punnerruksia monesti tehdään paljon ja muuta työntävää liikettä. Mutta me tarvitaan siihen lisäksi myös sitä vetävää liikettä, mitä ilman ihan kuminauhaa tai painoja on vaikea saada sinne treeniin ihan kehon painolla. Eli sen takia kumpparitreeneissä tehdään paljon näitä soutuja ja vetoja, koska me voidaan. Hei, meillä on 3 sekunnin pito souduissa tänään. Astu kuminauha päälle. Nyt me tarvitaan kunnon vastukset. Eli kierrä kumppani pari kertaa sieltä käsien ympäri. Me haetaan sieltä se 90 asento. Eli selkä suora. Ja täältä ei soudeta käsillä, vaan ensin lähtee sieltä lavat vetämään, sit vasta kädet mukana. Ja 3 sekunnin pito ylhäällä. Ja hidas alas. Okei. Joo. Ootko valmiina? Ja nyt haetaan tosiaan sinne selkään se tuntuma. Toki tässä keskivartalokin on hommissa. Eli nyt sieltä etunoja. 3 sekunnin pito ylhäällä. Lavat yhteen. Ja alas. Ja heti uusi. Pidä. 2, 3. Hyvä. Ja alas. Hartiat korvista. Lavat yhteen. Joo. Anna mennä. Kunnon pito. Oothan täällä etunojassa. Et ole täällä ylhäällä. Täältä on paha soudella. Halutaan nyt se selkä ja lavat hommiin. Joo. Kore tiukka. Viimeisiä. Hyvä. Kerta vielä. 1 vielä. Hyvä. Ja tauko. Pieni tauko. Tehdään toinen. Ja nyt tarttis, hei, olla siellä. Selän alue, kore, jo pikkasen liekeissä. Kunnon vastukset, hei. Tässä saa olla kunnon vastus. Pyörätä hartiat. Peppu pitkälle taakse, selkä suorana, anna mennä. Ja nyt. Taas jos mä tulisin, hei, se kynä kädessä sinne sun olkkariin tai missä jumppaatkin. Ja laittaisin sen sinne sun lapojen väliin, kun sä rutistat. Se kynä jäisi sinne. Niin. Nyt kunnon pito. Ja vielä. 3 sekunnin pito ylhäällä. Ja heti uutta. Ei sallita enää löysiä kuminauhoja. Lapoja yhteen. Selkä töihin. Viimeiset sekunnit. Hyvin tulee. Ja kerta. Yes. Aiku ihan. Sitten lähdetään pumppaamaan. Eli sieltä. Vaikka kumppari 2 kerroin. Jos haluat, pyörätä vasemman käden ympäri. Oikealla kuminauhasta kiinni. Tuo tonne hartiolinja. Lähdetään virittää jousi. Eli vasen pysyy suorana ja oikealla virität. Ja mä ainakin kaipaan tähän 2-kertaista kuminauhaa, että mä saan kunnon vastukset. Se viritys tulee hei sinne korvan lähelle. Ja taas pieni pito, hidas palautus. Yes. Kunnon. Täältä, hyvä. Hartiat alas. Nyt ollaan yläselän kimpussa, hei muutamia vielä. Kunnon vastus. Saa he vaikka tässä kesken kaiken napata sieltä enemmän vastusta. Hyvä. Tässä pitää olla kunnon vastus. Ei millään rimpulalla tehdä. Sitten hei, taas kumppari 2 kerroin. Pyörätä sinne oikean käden ympäri. Ja kunnon vastukset. Rentouta hartiat.
sieltä vasen ottaa kiinni, oikein pysyy suorana. Ja sama homma. Ja ai ai. Ja jousi virittyy. Ja taas hei se pieni pito. Oikein semmonen kiva. Ja mennään. Hyvä. Joo. Hei, loppu suoraan. 15. Hartiat pysyy alhaalla. Hae voimaa sieltä yläselästä. Ja viimeiset. Kore tiukkana. Yes. Pienet ravistelut. Nyt oltiin siellä selän kimpussa. Tehdään tähän väliin 1 keskivartalo, olkapää, liike ja sitten palataan taas sinne selkään Y-fly merkeissä, jota ei ole muuten ollut pari viikkoa nyt. Ihan ollut ikävä Y-flytä. Hei, me tehdään tänään hanahakkuut käänteisenä tuolta polviseisonnasta. Eli jos sä haluat polven alle vaikka tyynyä vastaavaa, niin se on ihan ok. Meikäläinen nyt nappasi tuolta ton sohvatyynyn. Ja ideahan tässä oli tosiaan se, että toinen polvi on tuolla lattiassa ja sieltä sitten päkiällä napakasti lukitaan tuo kumppari tonne jalan alle. Ja tää on tämmönen aika reteä asento, et ei olla turhaa niinku siellä siveästi, vaan saa olla niinku jalat reilusti auki. Silloin sä saat paremmin myös sieltä keskivartalon mukaan siihen liikkeeseen. Saat tukea sieltä ja hyvän tuntuman. Täältä hei, kumpikin käsi kuminauhan kiinni, kunnon vastukset. Ja mehän lähdettiin täältä etumaisen jalan polvelta sitten kohti takaseinää. Ja nyt meillä on tänään tää 3 sekunnin pito vähän niin kuin teemana tähänkin. Eli napakka ja 3 palautetaan aina alas. Okei, sitten mennään. Tän parina sitten Y-flight. Liimaa hei sieltä päkiällä kuminauhan alustaan. Hyvä ryhti ja sitten mennään. Eli napakka ja hitaasti 3 takaisin. Ja nyt hei. Yksikään kuminauha ei lörpsy. Ainakaan täällä ala-asennossakaan. Eli siellä pitää olla nyt sen verran vastusta, kun tuut alas. Ja heti uutta. Hyvä. Ja nyt hei, hae keskivartalosta siihen liikkeeseen vähän apuja. Napakka. Hyvä. Ja hidas palautus. Kore tiukka. Ai. Viimeiset vielä. Jarruta. Hyvä. Ja sitten ei muuta kuin toinen puoli. Eli vaihdetaan jalkojen paikkoja. Toinen sinne tyynylle. Päkiä taas sinne kumpparin päälle. Pyöräytä hartiat, ryhdikäs asento. Kuminauhasta kiinni ja sitten mennään toiseen suuntaan. Ja taas hei, napakka ja hidas palautus. Sekä keskivartalo että nyt siellä hei, yläkroppa hommissa. Ja nyt kun ollaan polviseisonnassa, niin joudut todella tekemään siellä keskivartalolla ja yläkropalla hommia. Ei saada sieltä jaloista apua. Kunnon vastus pitää olla. Viimeiset vielä. Napakka hei ja hidas palautus. Vatsa on piukka koko ajan. Yes, loistavaa. Heitetään tyyny pois istuma-asentoon. Ketterästi sieltä kuminauha jalkojen takaa. Pyörätä hartiat. Kevyt ote hei sieltä kumpparin päistä. Mä pistän aina ne tonne nyrkkien sisään niin, että rystyset on jo valmiiksi taaksepäin. Ja täältä Y-kirjainta. Ja se oli se 3 sekuntia. Eli napakka, 2, 3, alas. Hyvä. Ja uutta. Ja 2, 3, alas. Hyvä. Eli napakka Y ja sen jälkeen jarrutellen alas. Hyvä. Ja nyt hei, tsekkaa, että sulla on sopiva vastus.
Sä voit vähentää vastusta tuomalla polvia koukkuun, lisätä tuomalla polvet suoraksi tai ottamalla sinne käsiin sitä kuminauhaa enemmän. Yes, hyvä. Sittenhän toinen vielä. Rentouta hartiat. Tässä liikkeessä hei helposti nyt näkee semmoista tämmöstä. Tarkoitus on tehdä siellä hartioiden takaosilla aika pienet lihakset niillä hommia. Jos ei muuten onnistu, niin teet vaikka puoli kerrallaan. Joo, haet ne oikeat lihasryhmät. Sitten mennään, hei, toinen kerta. Mä puhun tänään niin paljon, että jätä tekeminenkin vähemmän. Hyvä. Ja nyt hei, napakka ja hitaasti tuut sieltä alas. Hyvä. Ja vielä. Hei, viimeisiä näin. Joo. Jarruttelet oikein. Muista, kun minä olen treeneissä myös se jarruttelu on sitä reeniä. Kumpaankin suuntaan pidä vastukset. Pikkasen saa irvistää, viimeisiä viedään. 2. Loistavaa. Hyvä. Yes. Ei muuta kuin hei kohti tokavikaa liikeparia. Otetaan hörppä tässä. Yläkropalla, keskikropalla jatketaan. Pitkästä aikaa vähän punnerruksia. Kehän avaus sinne lisäksi. Eli vasen käsi liimaa kumpparin lattiaan. Eli täältä tulisi 1 punnerrus. Ja siihen yhdistellään tuttu juttu, suoren käden avaus aina sinne ylös. Aina sama käsi avaa yhden työsarjan ja sitten vaihdetaan toiselle puolelle. Jos haluat, voit punnertaa myöskin täältä konttausasennosta. Täältäkin voi tehdä avaukset. Jaha, vatsoja sitten tämän kaverin. Valmiiksi sinne omaan punnerusasentoon. Sitten mennään. Eli punnerra alas ja avaa. Katse seuraa. Ja tässäkin hei nyt kun avaat, niin ajattele, siellä on keskivartalokin koko ajan hommissa. Hyvä punnerus ja avaus. Koko ajan kuminauha kireenä jo. Hallitusti. Hyvä. Just näin. Ja hei, 10 jäljellä tälle puolelle. Tiukkana. Ranne suora, käsi suora. Ylös, katse seuraa. Ja vielä. 1 menee. Hyvä. Yes. Sitten ei muuta kuin toista puolta. Toista puolta menemään. Eli vasen käsi availee. Lähdetään punnertelee. Vielä toinen. Yes. Eli tuu alas. Ja sieltä avaus. Hyvä. Ja nyt kunnon punnerus. Ei niitä montaa tähän päivään tuu, hei. Joo. Tunnet jo hei, miten siellä yläselkä ihanasti kihelmöi. Arvakkaapa paljonko kihelmöitä jumpan jälkeen. Joo. Aivan ihana. Se on kuulkaas koko päivä sitten. Yhtä kihelmöintiä. Hei, viimeisiä punneruksia kuitenkin vielä. Ja 1. Vielä. Yes. Hyvä. Tauon aikana, jos sulla on minikuminauha, sä voit tuoda sen tänne jalkateriin. Tehdään polkupyörävatsoja. Pitkä kumppari tulisi tuolta selän takaa, niin kuin tuossa lämmittelyssä. Ja sieltä me tullaan selin makuulle. Lähdetään tekemään polkupyörää, mut hitaana. Eli työnnät ja pieni pito taas. En ole ihan 3 sekuntia, mutta melkein. Eli ristiinkurotus. Aina sinne toinen jalka suoristuu, toinen polvi koukistuu ja sieltä ristiin sen koukistuneen polven puoleen pitkälle kurotus ja pito. Hyvä. Loppuun asti hei. Yes. Hyvä. Pieni tauko. Ja sitten tehdään vielä toinen. Vähän otan lisää vastusta tänne yläkrovan kumppariin.
liimaa alaselkä alustaan. Ja sitten lähdetään tekemään vielä toiset. Tuo jalat 90. Ja sit mennään. Eli rutista. Koko yläselkä hei nousee ilmaan. Pitkälle sinne. Ei mitään semmoista tämmöistä pientä rutistusta, vaan kunnolla. Niin kun sun pitäisi saada siellä siemennäkkäri jostakin pöydältä. Oikein kurotat sieltä. Just näin. Hei, viimeisiä tehdään. Ei ois paljon. Nyt pitäisi ruveta vatsasta tuntuu viimeistään. Ja viimeisiä. Vielä pidemmälle. Ylemmäs. Hyvä. Yes. Tuntuuhan se. Aika kivastikin. Ei muuta kuin hei kohti viimeistä. Arvaat varmaan jo mitä sieltä on tulossa. Minikumppari tässä on aika kiva kaveri myös. Tässä viimeisessä liikeparissa. Sinne polven yläpuolella voit sen tuoda. Yes. Lähdetään hei availemaan vielä se yläkroppa oikein kuntoon. Eli meillä on suorinta käsiltä täältä veto tonne. Voisiko sanoa palleaan? Sinne, ei niinkään tänne kaulalle tai rintaan, vaan enemmänkin tonne palleaan. Sillä me saadaan täältä vielä oikeasti noin selkäkin mukaan siihen hommiin. Ja samalla kun availlaan, lähdetään ottaa sieltä kunnon kyykkyjä ja hyppy mukaan kans. Sitten jos vaan haluat sykkeitä nostaa vielä loppuun. Yes. Pyörauta hartiat. Tuu sinne maton keskelle. Kuppari eteen. Ja sit mennään. Ja nyt oli hei kans. Kuminauha koko ajan kireenä. Älä löysää täällä välissä. Jos teet hyppyversiona tuolta, käyt aina jalat yhdessä ja sitten kunnolla sinne alas. Yes. Ja hei, nyt jos sulla on se minikumppari siellä jaloissa, pidä huolta. Koko ajan aktiivisesti polvia avaat sinne ulospäin. Sanon pakarat hereille myös tähän loppuun. 10 jäljellä. Viimeisiä näin. Ja 4, 2, hyvä. Tauon aikana tuo vielä kerran kuminauha sinne lapojen päälle. Sieltä selän takaa. Lähdetään täältä hei maton toisesta päästä. Jalat haarassa, pudota alas. Tuo polvia ulospäin. Ja täältä lähdet vielä nopeasti tekemään työntöä eteen. Samalla vähän hitaammin siirtymään sivusuunnassa. Eli pysyt hei nyt siellä alhaalla. Selkä suorana. Ja samalla kädet pumppaa. Yes. Ja hei, polvet ei tuu yhteen. Koko ajan jalat auki, kun tamppaat. Jalat haarana. 8. Vielä vaan. Kädet käy. Hartiat pois korvista. 2. 1. Hyvä. 2 työsarjaa. Huhhuh. Ja nyt hei. Kumppari sinne suorille käsille. Lähtisikö hyppy mukaan? Viimeisen liikeparin kunniaksi. Valmiina. Yes. Ja sieltä sit mennään. Viimeisiä viedään. Kunnolla avaus ja alas. Ja jos et hypi hei, niin sieltä kunnon kyykky. Kuminauha kiree. Ja nyt hei. 20 sekkaa. Tulisiko hypyllä? Loppuun asti. Tuttu. 15. Vähän sykettä ylös hei. Kunnon pieni loppukimara. Ja 7 sekuntia. Vielä vaan. Avaa. Selkä tulessa. 2. Hyvä. Huhhuh. Viivistä viedään. Viimeistä viedään. Jompaan kumpaan päähän.
Hartiat rennoiksi. Pudota alas. Ja sit mennään. Kunnon napakka. Työnnä, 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 työnnä. Jalat liikkuu sivusuunnassa. Pysyt matalana. Ja nyt hei. Kunnolla se yläkroppa vielä liikkeelle. Tää toimii hyvin myös tämmöisenä loppuravistelu. Ai ai. Joo. 15 sekuntia. Pysy alhaalla. Tamppaa siellä koko ajan sivusuunnassa. Älä unohda jalkoja. 8. 4. 3. 2. Hyvä. Yes. Ja nyt irrota kuminauhat. Fiilistele yläkroppa. Miltä tuntuu? Pitäisikö tässä olla joku kihelmöintitaku? Aika ihana. Sykekin nousi tuossa lopussa. Tosi kivasti. Hei, hyvä sinä. Siinä oli meidän tämän päivän kuminauhatreeni. Selkäpainotus oli tänään, ehkä huomasitkin. Ja samaten yläkroppa. Onko siellä vähän rintaa, olkapäitä? Yes. Hei, kiitos super paljon sulle, että tulit mukaan. Tästä tulee tosi hyvä olo koko päiväksi. Tiedetään. Ja hei, kiitos Leipomo Roosteen, että me saadaan täällä näin hyvä olo tällä aamujumpalla itsellemme saada aikaiseksi. Kiitos, että saadaan jumppailla. Ja muistakaahan maistella näitä Leipomo Roosteen rapeat siemennäkkileipiä. Mulla oli täällä tänään tää proteiiniversio. Rapsakka, maukas, hyvä, erittäin kuitopitoinen. 4 eri siementä. Sesami pellava. 85% siemeniä tässä. Ei kukaan vaadi paljon päällisiä. Erittäin maukas rouskuva. Superhyvä. Kande maistaa vaikka kaikki maut. Löytyy se oma suosikki. Hei, näillä sanoilla mukavaa päivää. Nautit tästä olosta, kun veri kiertää myös päässä. Ja nähdään toivottavasti huomenna. Siellä 17.30 sitten lihaskuntoreeniä sykkeeseen yhdistettynä. 17.30 siis jo huomenna keskiviikkona. Eli tervetuloa sinne sitten seuraavaksi puolen tunnin jumppa. Ei muuta kuin kiva päivää sulle ja nähdään taas. Moi!